Kartanlukija ei ole sama kuin nuotit. Codriver on kartanlukija. Kartanlukija on pelin sisäinen ääni, joka kertoo sinulle, mitä tulee seuraavaksi. Kartanlukijan valinta ei vaihda itse nuotteja, hän vain lukee nuotit ääneen, jos hänen sanavarastossaan on oikeat termit. Pasennotes on nuotit. Nuotit ovat pelaajan itse tekemiä tai ladattuja tiedostoja, jotka sisältävät tarkkaa tietoa reitistä. Nuotit voivat kertoa esimerkiksi kaarteiden kulmat, tienlaadun, vaaran paikat ja muut erikoispiirteet. Voit myös vaihtaa kartanlukijan ja samalla nuottien kieltä. Suomenkielisiä kartanlukijoita on muutamia. Suosittu ja hyvä on Janne Laahanen. Jos nuotteihin on tehty vaikkapa Jannen tuntemasta skaalasta lisänuotteja ja käytät vanhempaa oletuskartturia, jättää kartturi lukematta lisänuotit. Jos haluat hyödyntää tarkempaa reittikuvausta, suosittelen käyttämään Jannen suomenkielistä kartturimodia tai englanninkielisenä Jannen tai Darrenin kartturimodeja ja hyväksi havaittua Luppiksen nuottisetiä. Nuo toimivat yhdessä. You're right, 30. Easy left, long, 30. Easy right, 50. Flat right, right into, over crest, 70. Three left, 50. Flat right, into, over crest, 30. Six right, long, 100. Flat right, 80. Six left, 30. Six right. Six left, 50. Over crest, into, 6 right, 30, 6 left, into, over crest, 250, come on. 6 left, 5 right, 40, 6 left, 70. 6 right, long. Ylinyppylän 70. Oikea täys, miinus, heti varon 120. Oikea täys. Vasen täys miinus, oikee täys, 40 varo. Vasen täys miinus, kiristyy. Oikee 5. Vasen 4, 200. Hyppy, 160. Vasen 4, 60. Vasen täys. Yli nypyyn. Oikee 5, 80. Key left narrows into key right. And medium left. Fast right tightens, and easy right into, over crest, 70, 90, left, 50. Easy right into, over crest, and medium right, long, 100. Easy right, 50. Easy good. Vasen 6, yli nypyyn, mutta on heti, vasen 5, kirraa, jatkuu, oikee 4, pumppu, heti, lyhyt, vasen 4, 50, oikee 4, yli nypyyn, mutta on jatkuu, vasen 5, yli nypyyn, 200, lyhyt, vasen 4, sumppu, heti, oikee 4, älä, yli nypyyn, jatkuu, vasen 5, 70, oikee 5, pitkä, kirraa, jatkuu, yli nypyyn, 60, oikee 3, 120. Oikee 6. Jatkuu vasen 4, sumppu, 120. Varo. Vasen 5, pitkä, kirra 3, sumppu, heti. Oikee 2, sisältä, jatkuu. Vasen 2, pyöree, 200.
Vasen 6, pitkä 40. Oikee täys 40. Vasen 6, 100. Vasen 4. Oikee 4, 30. Vasen 6, pitkä 30. Easy left, long, 50. Flat right, 30. Easy left, 100. Medium left, medium right, 30. Easy left, long, 30.